No kyllä se isoveljen perässä on tuo innostus tuohon jääkiekkoon lähtenyt Liinuksella, että tykännyt pelata heidän kanssaan pihalla ja katsellut, kun isoveljet on sitten harrastanut ja halunnut lähteä mukaan. Ja sitten Jypin kiekkokouluun ja sieltä se innostus on sitten vaan lajin kasvanut. Varsinkin tässä U9-joukkueessa, niin tässä on semmoista ilosta tekemistä ja innokasta tekemistä ja se kyllä näkyy noissa valmentajissa myöskin, että siinä on iso porukka valmentajia, keillä on hyvä iloinen ilme siellä, kun menee hallille ja kyllä se mun mielestä heijastuu paljon näihin lapsiin siellä ja varsinkin Liinukseen se on tarttunut kyllä se innostus ja kasvaa se innostus sitten tähän lajiin. No Liinus on pelaajana semmoinen, mitä varmaan kuka tahansa valmentaja arvostaa, että kova harjoittelija ja hyvällä asenteella aina mukana iloisella ilmeellä ja täysin periksi antamaton pelaaja pelitilanteessa, että riippumatta siitä mikä on pelin tilanne, niin pelaa aina täysillä alusta loppuun asti ja kuuntelee valmentajan ohjeita, tekee parhaansa ja sitä kautta myös sitten kehittyykin nopeasti. Innokas kiekkomies. Ja sen lisäksi vielä kaukalon ulkopuolella semmoinen tosi pidetty hyvä joukkuekaveri ja hyvä käytöksinen nuori mies, niin sellaisia me koitetaan kasvattaa näistä kaikista meidän jyppiläisistä. No pari kertaa viikossa aina harjoitellaan ja viikonloppuisin pelataan. Aina välillä saadaan vähän tämmöisiä ekstra juttuja, että voidaan pelata vaikka muiden liigaseurojenkin porukoita vastaan, mutta meillä oikeastaan iso tavoite on se, että kaikkien näiden meidän pelaajien olisi aina kivaa tulla hallille. Se tarkoittaa myös sitä, että opitaan ja opetellaan uusiakin asioita ja joskus se voi olla vähän jopa epämukavaakin, mutta me kasvatetaan kuitenkin sitten ennen kaikkea vielä sitä ihmistä ja urheilijaa ja sitten jollain tasolla kuitenkin myös sitä jääkiekkoilijaa. Et yritetään aina tulla joka päivä vähän paremmaksi ja iloisella ilmeellä ollaan aina ja positiivinen ilmapiiri on meille tosi tärkeä juttu. Sitä me halutaan tässä ylläpitää ja että kaikki vois olla semmosia omia itseään tässä toiminnassa ja tulla sillä omalla naamalla aina mukaan tänne hallille. Itse on niin pitkään ollut tässä mukana, että on vuosia jo nähnyt sitä, että kun lapset kasvaa pikkujunnusta sinne ihan aikuiseksi asti ja osasta tulee ehkä kiekkoammattilaisia, mutta kaikista tulee toivottavasti semmoisia kiekkoihmisiä, ketkä haluaa ja tykkää olla jollain tavalla tämän lajin parissa. Ja sitten kyllä tässä parasta on se, että saa semmoisia ystävyyssuhteita, mitkä kantaa aika pitkälle, että yllättävissäkin kohtaamisissa elämässä saattaa olla hyötyä siitä, että olet ollut mukana tällaisessa toiminnassa. Ja vaikkapa koulussa niin huomaa kyllä sen, että ne, ketkä on mukana esimerkiksi tällaisessa joukkueurheilutoiminnassa, niin on aika paljon paremmat valmiudet toimia sitten myös esimerkiksi erilaisissa ryhmissä niin toisten kanssa. Niin antaa mun mielestä semmoisia avuja, mitä on aika vaikea muualta saada. Oli kyllä ihan mahtava fiilis, että ei voinut melkein uskoa sitä. No, aina kun pääsee näkemään kavereita ja pääsee treenaamaan ja pelaamaan, niin tulee aina hyvä mieli. Alexander Parkko. Sami Vatanen. No, päästä pelaamaan NHL. No, yrittäkää parhaanne ja pitäkää hauskaa.